Morjesta vaan kaikille, meikäläinen on Raha ja tänään tosta tämmöistä pientä serveriesittelyä. Serveri on tosiaan Epincraft. Ja mä oon itse täällä YouTuben rankilla. Oon itse täällä YouTuben rankilla. Sen saa, jos sä sanot aina, että sä oot YouTubettaja, mutta niiden täytyy kuitenkin nähdä sun kanava. Muuten ei usko sua. Serverin IP:n laitan deskin, mutta mä en tosiaan tällä serverillä vielä kauheasti ollut. Tää eilen mä aloitti tän niinku rakennamisen. Nopeasti valmistunut, taas tuli tämmönen sarjattelu kanssa. Oho. Äänet vähän kovalla taas. Anteeksi mun ääni, tässä alussa taas kuuluu. Mut kumminkin päivät. Eli mitäs mä nyt täällä tekisin? Mulla ei oo vielä taloa tässä serverissä. Tässä mä lähtee etsiin talon paikkaa, mut sen mä teen survejaarissa. Oottakaa sitten mä laitin nämä. Tässä tuli omistaja tänne paikalle. Hän on siis serverin omistaja. Ja eteenpäin, mä kumminkin. Siis toi serverin omistaja. Mä koitin eilen kuvata videota, mutta siitä ei tullut yhtään mitään. Ja tää on näköjään jaili, luultavasti. Joskus kylpyssä. Teekko löytän häpeä, alkoi toi jaili ihan varmasti. Kannattaa tulla serverille. Voi pientä asiaa paljastaa. Rahacraft on rakenteilla. Kunhan mä saan sen vaan hostinne, niin se on tällä hetkellä Hamax-versiossa. Eli tosiaan mun oma server on tulossa. Ja sinne pääsee sitten kaikki pelaan. Sinne on mahdollisuus päästä moderaattoriksi, mutta täytyy tehdä, täytyy osoittaa, että sä noudatat sen serverin sääntöjä. Ja jos rikkoo sääntöjä, niin tuon moderaattorin menetys ja bänni heti. Eli semmoista videoa tällä kertaa, ei mennyt sitä taloa. Näin. Tämä on tämmönen esittelyvideo vaan. Taloa lähdetään tekemään vasta. Mä ehkä voisin ottaa tätä Let's Playtä, niin toasti voisin. Tuossa oli toinen oveneri. No. Minä olen omistaja. Sieltä huusi. Se on tosi moderaattori. No. Ja todella. Että kaverin saatiin, niin tulee meillä miksi. Kumminkin. Ehkä tää video oli sitten tässä. Toivottavasti se olisi moikka moi. Nähdään ensi kerralla. Muistakaa kommentoida, lisätä ja jopa tilata. Minä olen Raha ja näemme ensi kerralla. Tervetuloa.